Mulla vähän meni niinkö, mulla jäi vähän tuohon hemuihin. Elä nyt puhu. No niin saadaanko? Mä oon pitkällä tauolla, en oo... Mikä toi on? Mikä tää on? Mun video. Eikö se videota? Joo. Mä oon vähän pitkällä tauolla on näin. Oho. Otan tämä. Pitäisikö? Elä hemui huua. Pitäisikö? Osta Vaisalla. Mun kaveri... Ei, mä en päässyt. Mä meen. Tää on sama. Pitäisikö joku näistä? Hemui, osta vaan, mutta ei tarvitse huuta. Mä mietin minua. Mun kaveri Hemui, niin se pelaa Fortnitea, niin tilatkaa kanava, jos te pelaatte Fortnitea. Saatte ottaa mut kaveriksi, niin Oposelle. Hemui! Jos ottakaa mut kaverit Fortniteissa, ottakaa Hoikkis 3O nimellä, niin te saatte mut... Tilatkaa Hanna-Mari Tihinen. Kanava pitää tilata. Jos hän... Ei hemmetti. Ei Hemui tarvi aina ostaa. Mä en tiedä mitä mä ostan. Tuo on hyvä uikka. Tää on vielä parempi. Tää nimenomaan. Mä oon vähän vetänyt. Ihmetti! Hemui tekee... Syö purkkaa ja tekee jotakin. Hommia. Hemmetti pois. Ei! Mitä Hemui sä teet? Hemui! Ei mitä Hemui tekee sen vaimon kanssa vauvoja. Mitä hemmettiä? Hemuilla tuli vauva, kun se synny. Mitä hiu? Mulla on, uskokaa tai älkää, mulla on Charizard Leimox Shiny. Eli 10 miljoonaa arvoinen kortti. Sä oikeesti mitä? Ai 10 miljoonaa! Joo. Mikä? Onko se Pyypikatsu? Joo. Charizard on arvokkaampi. Se oli oikein vielä. Missä se on? Jenkeissä. Ja tiedätkö mitä? Missä se sun pokekortti on? Isällä vai äitisellä? Hän sanoi just, että se on täällä näytti just mulle. Persuoide. Häh? 2 pääsee. Niin. Please give me V-Bucks or Robux. Mä reporttaan teidät, jos ette anna Robuxeja mulle. Ei se pysty. Eikä kanttikkaanko. Hemui. Muuten se on Muumilaakso Hemui. Sen nimi on... nimi on Hemui. Eikö se ole Muumilaaksosta? Ei mene takas sinne Muumilaakso Hemui. Menee. Mitä? Sun pitäis mennä tutkimaan niitä kukkia vai mitä sä teetkään? Niitä viinaa. Se on oikeesti viinaa. Ei tuleeko sen? Tiedättekö mitä? Alkoon terveellistä. Ei mitä hemmettiä. Tää video. Jos ostakaa paljon Robuxeja ja sitten donaattekaa mulle, koska mä voin mun kaverille sitten donaattaa ne. Niin, kaverilla ei paljon donaatteja. Jos ajattelet, että mä voin kohta vaihtaa peliä tuohon Robloxiin, niin mä voin mennä mun Pettiä. Mulla on uusi käyttäjä Petissä. Mä menetin vanhan, kun mä en osaa niitä hommia. Niin... Mitä sulla oli vanhalla?
ja Titanikkeja ja Huugi. Sitten Yksi Titanikki ja Huuge vaan. Huugeja. Nyt kun mä olin vähän harjoitellut vaan ja pikkas. Ei oo mitään. Sillä oli 100 Titanikkia. Hei, mui vähän huijaa, niin se Ja mä en huijaa. Sillä oli Infinity Games. Se on totta, niin. Ei mua infinitisti voi olla. Ei saa huijata. Vittu. Hemmetti. Jos sä haluat se... Jutun kortti. Jos haluatte nähdä, kun Hemu juo videolla, mä voin tehdä ehkä tänään videon, kun mä juon Hemuinkaan Primea. Tai mä voin tehdä tänään video, että tuohon ihan normi, että mä tuolta kaupasta ostaa Primea. Ja me riittää niin 2 Primea. Niin. Tää video alkoi just tässä, niin nähdään. Hei tyyppi. Mä tein ehkä ensi viikolla liveen, kun... Ei, vuoro. Hei tyypit. Mä haluan sen, että silleen, että tykätkää tästä videosta paljon ja tilatkaa Noppakoiran kanava. Subscribe me for cookies. Te ootte parhaita. Sitten teidän pitää kiittää ainakin please donatessa Noppakoiralle tonni. Noppakoira, jos te haluatte antaa mulle petteä, kun on niin huonot nyt mulla petissä petsi, mulla X:ssä petit. Jos te haluatte giftaa, niin kirjoittakaa sinne postilaatikkoon Noppakoira. Ja sieltä pitäisi tulla, niin te voitte giftata, niin jos te giftatte, mä otan teidät kaveriksi. Sitten mä annan 500. Niin heippa. Nähdään ensi viikolla tai